No niin, se on ampurulaa. Ja tämmösen kaverin luona mä oon nyt. Terve vaan porukka, tuossa on linnunruokinta hommaa. Ja tuolla on talipallo ja talikinteri siellä luumupuussa. Niin. Katsoisitte sitten muuten, jos tää jatkaa kanssa tekee videota. Eikö olisi niinku aika hyvää settiä tulisi tältä jatkelta? Sun aika tekee videota. Mimmikin haluu tulla. Siellä on meidän emäntä. Eli mä oon tosiaan Pekan luona, se on mun äidin serkku. Mulla on tuntenut sen ihan lapsesta asti. Niin on koirakana. Kiitos Facebookin, me tavattiin. Tää muuten tuulee. Mennään tuonne sisälle. Kuntusta koirasta kuva. On muuten vähän erilainen kuin Tyson toi. Pekatako kynne? Nää on tosiaan niin Suomen, Ruotsin suomalaisia. Joo. Ei oo Suomen ruotsalaisia, vaan Ruotsin suomalaisia. On tosiaan täällä näin. Ja en voi täältä käsi pitävä Tainitsättiä. Isäntäväkin sanoi suoraan, kun mä kerron vähän mistä on kyse. Mä saatan mennä tuonne Tainitsät Suomeen jossain vaiheessa iltaa. Mutta ei täältä voi oikein vetää. Ymmärrätte kyllä. Olen tosiaan vieraana täällä näin. Ja mua nyt ei hirveästi kiinnosta alkaa heidän kanssaan tekee Tainitsättiä. Koska mä oon vieraana täällä. Tää oli tämmönen tiedotus. Hyvää videoa tulossa. Kato. Tämä on kaikki tekstitykset ruotsiksi. Tämä on tosi hämmentävä. Samat ohjelmat, mitkä Suomessa, mutta ne on ruotsiksi tekstitettyjä. Ei me siitä. Hyvää matskua tulossa. Varmaan pääsee paikallisia nuoria, niitä kanssa Surströmminkin avaaminen. Voisi olla aika käheitä. Mutta eikö tuosta Pekastunasta aika hyvä toi YouTube-tyyppi? Kyllä olisi niinku Pasi Vieherahat ja vanhan liiton YouTube-ajat aika ihmeissään. Mä yritän puhua sen, että se alkaisi tubaamaan. Siinä olisi semmonen old school tyyppi. Mut ei, mun menee hyvin täällä näin. Tosi siisti olla erossa Suomesta, suomalaisesta kulttuurista. Nyt on tähän kulttuuriin joutuu tutustumaan. Viisi päivää, se on aika paljon. Mutta iisisti, moi!